Tuli tällainen aihe mieleen, kun Immanuel, me tiedetään, Immanuel tarkoittaa Jumala meidän kanssamme, niin alkoi puhuttelemaan se, että monta kertaa me ajatellaan, että ilman muuta, koska me uskossa ollaan ja uskoon ollaan tultu, niin Jumala on aina meidän kanssamme kaikessa, mitä me tehdään, mutta tutkitaan vähän, mitä Raamattu sanoo tästä. Matteuksen evankeliumissa ensimmäisessä luvussa Marialle annettiin tämä ilmoitus siitä, että ei minkä Jesaja oli jo profetoinut 700 ennen Kristusta, että katson, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Ajatus siitä, että Jumala on aina halunnut olla ihmisten kanssa, ihmisten keskellä. Hän liikkui paratiisissa jo tiettynä aikana aina, ja Adam ja Eeva tiesivät sen, ja sen takia kun he lankesivat syntiin, niin he piiloutuivat syntiin lankeemuksen jälkeen. Täällä on ilmestyskirjassa lopussa, me nähdään, minkälainen loppu tulee olemaan kaikelle. Täällä Johannes näkee ja sanoo näin, että minä näin uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet eikä merta enää ole. Ja pyhän kaupungin uuden Jerusalemin minä näin laskeutuvan alas taivaasta Jumalan tyköä, valmistettuna niin kuin morsian mielensä kaunistettu. Ja minä kuulin suuren äänen valtaistumelta sanovan, katso Jumalan maja ihmisten keskellä. Ja hän on asuva heidän keskellään ja he ovat hänen kansansa ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan heidän Jumalansa. Ja tämä on se, mihin Jumala on aina pyrkinyt. Hän haluaa asua kansansa keskellä niin, että me tunnemme hänen läsnäolonsa, niin että me voidaan elää tätä elämää niin, että me ei tarvitse koskaan olla yksin, me ei tarvitse kokea olevamme yksin, koska jos me opimme aistimaan Jumalan läsnäolon, me tiedämme silloin sen, että hän on meidän kanssamme kaikessa. Mutta se ei ole itsestäänselvyys, niin kuin mä haluan näyttää joitakin Raamatun kohtia täällä ja osoittaa sen, että missään nimessä se ei ole itsestäänselvyys, että vaikka me ollaan uskoon tultu, että Jumala olisi meidän kanssamme kaikessa. Täällä sanotaan näin, Kolossalaiskirja 1.27, tai Paavali lukee asiayhteyden tähden salaisuudesta, joka on ollut kätkettynä ikuisista ajoista ja polvesta polveen, mutta joka nyt on ilmoitettu hänen pyhillensä, joille Jumala tahtoi tehdä tiettäväksi, kuinka suuri pakanoiden keskuudessa on tämä salaisuuden kirkkaus, Kristus teissä kirkkauden toivo. Eli Jumala meissä, itse asiassa koko kolmiyhteinen Jumala Pyhän Hengen kautta, niin kuin Jeesus sanoi, että me tulemme, minä ja Isä tulemme. Se on aikamoinen salaisuus, se on ihmeellinen asia, se ei kaikille ihmisille koskaan selviä, ellei ihminen opi hiljentymään ja aistimaan sitä, että oikeasti Jumala asuu minussa ja mä voin tuntea hänen läsnäolonsa. Mä voin tuntea sen rauhan, mä voin tuntea sen ilon, mä voin yhdistyä Jumalan tunteiden kanssa. Ja sen takia jakeet 27, Kolossalaiskirja 1, 27 ja 28, ne täydentää toisiaan. Täällä sanotaan näin. Ensin sanotaan, että Kristus meissä kirkkauden toivo, ja sitten sanotaan näin. Häntä me julistamme neuvoin jokaista ihmistä ja opettaa jokaista ihmistä kaikella viisaudella, asettaaksemme esiin jokaisen ihmisen täydellisenä Kristuksessa. Joku ajattelee, että sana helinää, että jos Kristus meissä, niin minä olen Kristuksessa. No se on osittain totta, mutta jos me halutaan mennä ajatuksessa oikein syvälle ja ymmärtää, että mitä tarkoittaa se, että me olemme Kristuksessa, niin silloinhan me olemme uppoutuneet hänen ajatuksiinsa, eikö niin? Hänen tunteisiinsa, hänen puheisiinsa, hänen tekoihinsa. Silloin me olemme Kristuksessa. Silloin Kristus on puhettu meidän yllemme. Silloin me olemme, meidän ymmärrys on uppoutunut Kristukseen. Eli se on paljon enemmän se, että minä olen Kristuksessa, kuin että Kristus on minussa. Jos minä olen Kristuksessa, niin silloin Kristus on minun kanssani, minun puheissani, minun teoissani, mun valinnoissani. Ja tätähän me kaikki halutaan, eikö vaan? No. Että me oltaisiin Kristuksessa, että Jumala olisi meidän kanssamme, kun me eletään tätä elämää. Sen takia monet ajattelee näin, ja mä oon kuullut, että monet halunnut väitelläkin tämän asian tähden, että kun Kristus on meissä, niin se riittää. Silloin on Kristus meidän kanssamme kaikessa.
Mutta käytäntöhän osoittaa sen, että onko se totta. Että käyttäytyykö uskova niin kuin uskovan tulee käyttäytyä, vai onko se vain lihallista käyttäytymistä niin kuin maailman ihmiset käyttäytyy. Silloinhan ihminen ei ole Kristuksessa, vaikka Kristus onkin hänessä, vaikka hän onkin uudesti syntynyt. Ja tämä on se ero. Eli tämä Kristuksessa puhuu enemmän kuin Kristus minussa. Se puhuu pyhityksestä ja kasvusta. Mutta se, että Kristus on minussa, se tarkoittaa, että se on minun asemani, uusi asemani Kristuksessa. Uusi asemani on se, että mä oon pelastettu. Kristus minussa, mä oon pelastettu. Mä oon uudesti syntynyt. Mä oon saanut ikuisen elämän. Mutta se, että minä olen Kristuksessa, niin se puhuu kasvusta, pyhityksestä, erottautumisesta, ajatusten erottamisesta, oivaltamisesta, sen, että mä voin ei oikeasti uppoutua Kristuksen tunteisiin, mä voin kokea sitä rakkautta, millä Kristus rakastaa minua ja välittää sitä rakkautta eteenpäin. Silloin mä olen Kristuksessa. Eli se ei ole pelkkää sanahelinää, vaan siinä on syvällisempi merkitys. Jos me katsotaan, tämä on mielenkiintoinen kohta, tämä Luukkaan evankeliumin kohta, missä Jeesus pienenä poikana, ehkä 12-13-vuotiaana, täällä 12-vuotiaana, hän lähtee vanhempiensa mukaan Jerusalemiin pääsiäisjuhliin, Luukas 2.41. Hänen ollessaan 12-vuotias he niin ikään valsivat ylös sinne juhlan tavan mukaan. Ja kun ne päivät olivat kuluneet ja he lähtivät kotiin, jäi poikainen Jeesus Jerusalemiin, eivätkä hänen vanhempansa sitä huomanneet. He luulivat hänen olevansa matkaseurueessa ja kulkivat päivän matkan ja etsivät häntä sukulaista ja tuttavien joukosta. Tämä on mielenkiintoinen ajatus sen takia, että tällä sanotaan, että he luulivat, että Jeesus on mukana. Monta kertaa mekin luullaan, että Jeesus on mukana kaikessa, mitä me tehdään. Että ilman muuta Jeesus on mukana. Jeesus on uskollinen luotettava poika, aina tottelee, aina vie roskat, kun äiti sanoo, että vie roskat. Ja aina mukana kaikessa. Ja ei, Jeesus ei ollut mukana, vaikka he luulivat hänen olevan mukana. He etsivät häntä ensin sukulaista ja tuttavien joukosta, mutta kun he eivät löytäneet, palasivat he Jerusalemiin etsien häntä. Ja 3 päivän kuluttua he löysivät hänet pyhäköstä, jossa hän istui opettajien keskellä. Onko tässäkin muuten tämmöinen profetaalinen ajatus? 3 päivän kuluttua Jeesus löytyy, kun hän nousi ylös. Hän löytyi 3 päivän kuluttua. Ja hän istui siellä opettajien keskellä kuunnellen heitä ja kysellen heiltä. Jumalan poika kyselee siellä rabbeilta Jumalan sanan tulkintaa. Ihan mielenkiintoinen tilanne. Ja kaikki, jotka häntä kuulivat, ihmettelivät hänen ymmärrystään ja vastauksiaan. Eli 12-vuotiaana joku on sanonut näin, että tämä oli niin sanottu bar mitzvah kysely. Että Jeesus siellä, että hänestä tuli niin kuin lain poika. No tämä on vaan ihan olettamus. Tästä ei ole mitään sen tarkempaa tietoa. Joku on vaan heittänyt tämmöisen ajatuksen. Koska lain poikaa kyseltiin 13-vuotiaana, että hän osaa ulkoa tietyn määrän Jumalan sanaa, Toora ja Tanaki, eli Vanhan testamentin kirjoituksia. Ja sitten kun hän osaa sitä riittävän paljon, niin sen jälkeen hän on itse vastuussa omista teoista, että isä ei ole enää vastuussa pojan synneistä. Näin juutalaiset ajattelevat. Hänet nähdessään hänen vanhempansa hämmästyivät ja hänen äitinsä sanoi hänelle, poikani, miksi meille näin teit? Katso sinun isäsi ja minä olemme huolestuneena etsineet sinua. Niin hän sanoi heille, mitä te minua etsitte? Ettekö tienneet, että minun pitää niissä olevan, mitkä minun isäni ovat? Ja kuningas Jaakonkäynnys sanoi, että minun pitää olla isäni toimissa, isäni teoissa. Ja tässä tulee tämä ajatus juuri siitä, että jos me ajatellaan, miten me voidaan soveltaa tätä tähän aikaan, meidän omaan elämäämme, niin Jeesus on edelleenkin tekee vaan niitä tekoja, mitä hän näkee isän tekevän. Hän on edelleenkin vain isänsä toimissa. Ja jos me haluamme, että Jeesus on meidän kanssamme, niin meidänkin pitää tehdä niitä tekoja, mitä isä haluaa tehdä. Eikö tämä ole loogista ja raamatullista? Ja sen takia tämä on hyvin merkityksellinen. Mutta he eivät ymmärtäneet sitä sanaa, jonka hän heille puhui. Hän lähti heidän kanssaan, tuli Nasaretiin ja oli heille alamainen. Tässä halutaan vaan sanoa se, että Jeesus ei ollut mikään kuriton lapsi, joka tekee tuommoisia ihmeellisiä temppuja, jättää vanhemmat välillä. Vaan yksinkertaisesti
hän alkoi tässä vaiheessa jo irtaantumaan isästään ja äidistä ja kuuntelemaan enemmän taivaan isää. Mutta oli kuitenkin omille vanhemmilleen alamainen. Ja tämä on muuten puutellut mua tosi paljon sen takia, että kun Jeesus asuu minussa ja sinussa Pyhän Hengen kautta. Jos me emme ole kuuliaisia Pyhälle Hengelle, niin silloin ajatelkaa, me hallitsemme. Me pidämme totuutta vääryyden vallassa. Silloin me hallitsemme Jeesusta, eikö vaan? Ja Jeesus hiljenee, Jeesus vaikenee, hän ei toimi meissä. Mutta jos me olemme alamaisia Pyhälle Hengelle, niin silloin hän ottaa auktoriteetin ja hän ottaa vastuun ja me tottelemme häntä, niin silloin me ei tarvitse murehtia siitä, että mitä tapahtuu. Ja jos ihmiset sanoo meille, että nyt sä teit väärin tossa, sä teit väärin tossa, mutta sä voit olla vapaa, jos sä tottelet Jumalaa. Tämä tietenkin edellyttää sitä, että me opimme kuulemaan hänen ääntään tarkemmin. Ja Jeesus varttui viisaudessa ja iässä ja armossa Jumalan ja ihmisten edessä. Eli Jeesuksenkin täytyi kasvaa sanan kautta, ainakaan sanan kautta, jonka hän oli itse kirjoittanut. Eikö se ole erikoisia juttuja? Hän oli itse kirjoittanut tämän sanan, koska tämä Raamattu on Jumalan sana. Ja hän itse kasvoi sen sanan kautta, jonka hän kirjoitutti. Eli Jeesus ei edelleenkään vaikuta meidän toimissamme. Jeesus ei edelleenkään vaikuta meidän luonnollisissa ajatuksissamme ja luonnollisissa tunteissa. Eli meidän täytyy oikeasti olla täynnä Pyhää Henkeä. Jos me ollaan täynnä Pyhää Henkeä, me ollaan täynnä Jeesuksen ajatuksia. Hän antaa meille tuoreita ajatuksia, aitoja tunteita. Hän ohjaa meidän tekoja, hän vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä. Ja silloin me voidaan olla ja ajatella näin, että Jeesus on meidän kanssamme. Silloin Jumala on meidän kanssamme. Silloin voidaan sanoa Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Tämä sama on seurakunnan suhteen. Jos seurakunnassa kuunnellaan ja halutaan, että Jumala pääsee toimimaan, niin silloin Jumala on meidän kanssamme. Mutta myöskin voi olla toisin. Voi olla niin, että ihmiset haluaa hallita ja silloin on ihan eri tilanne. Jos me katsotaan tätä psalmia 60, tilanne Israelin historiassa, jossa Jumala ei ollut heidän kanssaan. Oli tosi tärkeää, kun lähdettiin sotaa vanaliiton aikana, että Jumala olisi ollut siellä heidän kanssaan, nimittäin jos ei ollut, niin huonosti kävi. Täällä on tilanne, psalmi 60, Daavidin laulu opetettavaksi. Eli tässä on jotain, mitä me voidaan oppia. Ja tämä oli nimenomaan taistelu suolalaaksossa edomilaisia vastaan. Ensin Israel hyökkää ja siellä tulee suuri tappio. Ja täällä valitetaan, sanotaan, Jumala, sinä hylkäsit meidät. Sinä hajotit meidät ja olit vihastunut. Auta meidät ennallemme. 64. Sinä saatoit maan järkkymään ja halkeilemaan. Korjaa sen repeämät, sillä se horjuu. Sinä olet antanut kansasi nähdä kovia päiviä. Olet juottanut meidät päihdyttävällä viinillä. Sitten jae 11. Kuka vie minut varustettuun kaupunkiin? Kuka saattaa minut Edomiin? Etkö sinä Jumala hylännyt meitä? Et lähtenyt Jumala meidän sotajoukkojemme kanssa. Et lähtenyt mukaan. Miksi Jumala et lähtenyt mukaan taistelemaan meidän kanssamme? Anna meille apu ahdistajaa vastaan, sillä turha on ihmisten apu. Jumalan voimalla me teemme väkeviä tekoja. Hän tallaa meidän vihollisemme maahan. Eli ymmärrettiin tämä tosiasia. Ei voida pärjätä ilman Jumalaa, mutta Jumala ei lähtenyt siltäkään mukaan. Psalmissa 44 vielä ihan samanlainen tilanne. Valjetaan siellä, Jumala ei taistellut meidän kanssamme. Ja vielä sanottiin näin, että me emme eläneet synnissä. Ja tulee juuri tämä ajatus, että hei, emme me eläneet synnissä. Ei ollut synnistä kysymys. Mistä oli siis kysymys? Vastaus tulee tässä, jakeessa 8, psalmi 68. Jumala on puhunut pyhäkössänsä. Minä riemuitsen, minä jaan sikemin ja mittaan Sukkotin laakson. Eli ensin pitää mennä kysymään Jumalalta, että mikä taistelu on edessä? Lähetkö sä siihen mukaan? Onko tämä sinusta tämä ajatus? Ihan sama juttu, mikä tahansa evankeliumitilanne. Me voidaan sanoa, että nyt pojat lähetään evankeliumia ja tytöt kanssa. Nyt mennään tonne ja Jumala on meidän kanssamme.
Me mennään jo ilman muuta Jumalaa meidän kanssamme. Hän on luvannut olla meidän kanssamme maailman loppuun asti, eikö niin? Ja oletetaan, että Jeesus on meidän kanssamme kaikessa, mitä me tehdään. Mutta ei se välttämättä ole niin. Ja sen takia pitää mennä kuuntelemaan ensin. Jumala on puhunut pyhäkössänsä. Ja sitten täällä sanotaan, minä riemuitsen. Hän riemuitsi, David riemuitsi, kun hän kuuli Jumalan sanat. Joo, nyt sä hyökkäät sinne. Nyt sä voitat Edomin. Ja sen takia hän sanoo, minä jaan Sikemin ja mittaan Sukkotin laakson. Se on ilman muuta selvää. Reema sana, puhuttu sana on tullut Jumalalta. Nyt tulee se voitto, ihan varmasti. Nyt tulee voitto sairauden yli, koska Jumala on puhunut pyhäkössänsä, koska hän sanoi, että hän varmasti parantaa. Minun on Gilead, minun on Manasse, Efraim on minun pääni suojus, Juuda on minun valtikkani. Moab on minun pesuastiani, Edomiin minä viskaan kenkäni, Filistea nosta minulle riemuhuuto. Eli tässä tulee se, että kun Jumala sanoo sanan ja ihminen tottelee sitä, silloin se homma toimii. Ja sen takia Daavidin laulu oli opetettavaksi. Ja kun he tottelivat sitä puhuttua sanaa, niin täällä sanotaan näin, että Joab palasi ja voitti suolalaaksossa edomilaiset 12 000 miestä. Eli tuli suuri voitto sen kautta, että kuunneltiin ensin Jumalaa. Ja musta tuntuu, että tämä on jotenkin katoava hengellinen luonnonvara näinä aikoina. Ei enää kuunnella. Tehdään ja oletetaan asioita. Oletetaan, että Jumala on meidän kanssamme. Ilman muuta hän on meidän kanssamme. Ei muuta kuin tehdään vaan ja Jumala siunaa meidän teot. Jumala ei siunaa meidän tekoja. Ja Jeesus siunaa isän, hän tekee vaan mitä isän tekoja edelleenkin. Ja sen takia tämä on tosi, tosi tärkeä. Täällä psalmissa 44 samanlainen tilanne, ihan samanlainen. Täällä sanotaan näin, Jumala on meidän kerskauksemme kaikkina päivinä ja sinun nimeäsi me ylistämme ihan kaikkisesti seila. Kuitenkin sinä meidät hylkäsit ja saatoit meidät häpeään, et lähtenyt sotaan meidän joukkojemme kanssa. Ja 18. Tämä kaikki on meitä kohdannut, vaikka emme ole sinua unohtaneet, emmekä sinun liittoasi rikkoneet. Ei se ollut ongelma. Haluttiin elää oikein siinä Israelin kansan historian vaiheessa, mutta ei kuunneltu neuvoja Jumalalta. Tämän takia on tosi tärkeää kuunnella, kysellä, olla paikoillaan, saada neuvoja ja toimia sen mukaan. Ja tulee aina siunaus siihen. Jumala siunaa omat tekonsa. Hän ei siunaa meidän tekoja. Ja sen tähden tämä on todella tärkeä asia oivaltaa ja oppia. Toinen samankaltainen tilanne, mutta nyt on kysymys synnistä, löytyy ensimmäinen Samuelin kirja täällä, luku 4. Täällä on Israel lähtenyt sotaan filistealaisia vastaan ja leiriytynyt Ebenezeriin, eli avun kiven luo. Jeesus Kristus on tämä avun kivi. Mutta filistealaiset olivat leiriytyneet Afekiin. Afek tarkoittaa linnoitusta. Ja filistealaiset asettuivat sotarintaa Israelia vastaan ja taistelu levisi laajalle. Ja filistealaiset voittivat Israelin, surmasivat taistelukentällä noin 4000 miestä. Kun kansa tuli leiriin, sanoivat Israelin vanhimmat, minkä tähden Herra antoi tänä päivänä filistealaisten voittaa meidät. Ottakaamme Herran liiton arkki Siilosta luoksemme, tulkoon se keskellemme pelastamaan meidät vihollistemme käsistä. Tämä on puhutellut minua tosi paljon. Ensin mennään itse ja saadaan turpiin. Sitä ajatellaan, että pitäisikö hakea Herra mukaan tämä hommaan. Sen jälkeen haetaan Herra mukaan ja katsotaan, mitä sitten kävi. Kansa lähetti sanan Siiloon, nimittäin arkki kuvasi Jumalan läsnäoloa, Jumalan voimaa. Ja kun leviläiset sitä kantoi, niin Jumalan voima tuli silloin leiriin. Vai tuliko? Kansa lähetti sanan Siiloon ja sieltä tuotiin Herran Sebaatin liiton arkki, hänen jonka valtaistunta kerubit kannattavat. Ja Eelin kaksi poikaa, Hofni, joka tarkoittaa nyrkkisankaria, ja Piinehas, joka tarkoittaa neekeriä. Sitä sanaa ei saa sanoa, mutta silti se tarkoittaa neekeriä. Eikö se ole erikoiset nimet muuten kavereilla? Seurasivat nämä kaksi pappia, seurasi siellä Jumalan liiton arkkia. Nyt nämä kaksi pappia, eli nyrkkisankari ja neekeri, he olivat aivan kurittomia. He harjoittivat haureutta ilmestysmajassa.
Ja heidän isänsä pappi, ylipappi Eeli ei saanut pidettyä heitä kurissa, ei millään lailla. Nämä rikko lakia koko aika siellä ja Jumala varoitti heitä vakavasti. Ja nämä tulee seuraa liitonarkkia, nämä papit ja sitten leeviläiset kantaa Jumalan läsnäoloa. Ja kun Herran liitonarkki tuli leiriin, nosti koko Israel suuren riemuhuudon niin, että maa jymisi. Kun filistealaiset kuulivat sen, sanoivat he, mitä on tuo suuri riemuhuuto hebrealaisten leirissä. Ja he saivat tietää, että leirin on tullut Herran arkki. Meidän täytyy koko aika muistaa, että filistealaiset edustaa tässä sielunvihollista ja Israel edustaa Jumalan kansaa. Aivan samalla lailla niin kuin me uskovat taistellaan sielunvihollista vastaan, koska meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan ja valtoja vastaan. Eikö niin? Sielunvihollista vastaan. Ja nyt tulee liiton arkki leiriin ja Israel nostaa riemuhuudon. Ja filistealaiset kuulevat sen riemuhuudon, sanoivat he, mitä tuo suuri riemuhuuto on hebrealaisten leirissä. Ja he saivat tietää, että leirin on tullut Herran arkki. Huomatkaa, että filistealaiset kunnioittaa enemmän Jumalan arkkia kuin Israel. Silloin filistealaiset pelästyivät, sillä he ajattelivat, että Jumala on tullut leiriin. Ja he sanoivat, voi meitä, tällaista ei ole milloinkaan ennen tapahtunut. Voi meitä, kuka pelastaa meidät tämän voimallisen Jumalan kädestä? Tämähän on se Jumala, joka löi egyptiläisiä kaikenlaisilla vaivoilla erämaassa. Mutta sitten tulee mielenkiintoinen kohta. Sitten sanoo toisilleen, rohkaiskaa mielenne ja olkaa miehiä, filistealaiset. Että te joutuisi palvelemaan hebrealaisia niin kuin ovat palvelleet teitä. Olkaa miehiä ja taistelkaa. Ja filistealaiset ryhtyvät taisteluun ja Israel voitettiin. Eli Israel suhtautui Jumalaan ja Jumalan läsnäoloon, että se on itsestäänselvyys, kun tuodaan liitonarkki paikalle, niin se on itsestäänselvyys, Jumala on mukana, hän sotii meidän puolesta, me ei tässä ole mitään ongelmaa. Herra vetäytyi, eikä auttanut heitä yhtään. Ja ajatelkaa, Jumala jopa vetäytyi niin, että filistealaiset pystyivät kantamaan liiton arkkia Filisteaan. Normaalisti, jos siihen olisi joku koskenut muu kuin kehatilainen, niin olisi kuollut saman tien. Kukaan muu ei saanut koskea liiton arkkiin kuin kehatilaiset, joka oli yksi leiviläisten suku. Ja vain he saattoi nostaa sen olkapäälle ja kantaa sitä. Mutta Jumalan voima vetäytyi ja piiloutui nyt niin, että filistealaiset saattoivat kantaa liiton arkkeen ja varastaa sen. Ja tämä on puhutellut mua todella, todella paljon. Sen tähden, että vihollinen kantaa pois Jumalan läsnäoloon Jumalan kansan yltä. Pystyttekö te seuraamaan tätä ajatusta? Kyllä. Eli vihollinen ottaa Jumalan läsnäolon pois uskovien yltä. Tästä on kysymys. Sen tähden, koska uskovat elää synnissä. Sen tähden, että uskovat eivät turvaa Jumalaan kaikesta sydämestään, niin vihollinen kantaa Jumalan läsnäolon pois. Tämä on aika mielenkiintoinen kohta ja Israel voitetaan ja he kaikki palasivat kukin majallensa ja tappio oli sangen suuri. Israelista kaatui 30 000 jalkamiestä ja Jumalan arkki ryösteli muuten kovaa sotaa, ajatelkaa yhdessä taistelussa 30 000 miestä. Oliko edes talvisodassa ja jatkosodassa tämmöisiä miestappioita, no ihan valtavia miestappioita ollut jo lyhyessä ajassa. Ja Jumalan arkki ryöstettiin ja Eelin kaksi poikaa, Hofni ja Fiinehas, saivat surmansa. Heidät tapettiin oman röyhkeytensä ja törkeytensä takia. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä, no miten me voidaan nyt sitten tuoda tämä tähän aikakauteen, sen lisäksi mitä mä oon jo sanonut. Mä toin joitakin ajatuksia siinä. Eli liiton arkki oli heille kuin taikakallu. Niin kuin joillekin ihmisille on, saattaa olla raamattu, että mulla on raamattu mukana, Jumala siunaa mua. Mulla on risti kaulassa, niin nyt Jumala siunaa mua. Oletko sitä nähnyt jalkapallon pelaaja? Tatsmen on nähnyt jalkapallon pelaaja. Ne suutelee ristiä siellä ja niillä voi olla juuri sellaiset kengät jalassa tai sellaiset sukat, joita ei koskaan pestä.
kun sitä sukkaa koskaan pestä. Ja kun on siellä, niin voitto tulee. Kun on aikaisemminkin saatu samalla sukalla voitto, kato. Eli tämmöinen taikausko voi äkkiä levitä uskovien keskuuteen myöskin. Ja miten se voi levitä? Kun mä puhun kielillä, Jumala on aina mun kanssani. Ei se haittaa, jos mä elän synnissä, jos mä teen vääriä valintoja. Kun mä vaan puhun kielillä, niin mä oon aina täynnä pyhää henkeä. Tässä on yksi esimerkki. Silloin luotetaan siihen kielellä puhumiseen, mutta ei Jumalaa. Uskotaan, että Jumala on mun kanssa. Toinen, mikä on tänä päivänä, mikä on tosi tärkeä, ylistäminen. Mutta sekin voi olla taikakalu. Ylistetään ylistämisen tähden, että on kivaa. Aika paljon on tätä myöskin. Ja jos silloin siitäkin on tullut taikakalu, että nyt kun me ylistetään, niin Jumala on varmasti meidän kanssamme. Jumala on meidän yllämme ja vaikuttaa meidän keskellämme. Ja odotetaan vaan, niin kohta tulee höyheniä ja kultapölyä, ja kyllä sitten on Jumala meidän kanssamme. Mutta sitten voi olla myöskin se, että turvataan väärin ymmärrettyyn armoon. Niin. Eli mä elän synnissä, mutta mä turvaan armoon, mä tunnustan syntini Jumalalle, mutta jatkan ihan samalla lailla, en tee parannusta, niin varmasti on Jumala mun kanssani, kun mä vaan turvaan armoon. No silloin armo on tällainen ikään kuin taikakalu siinä, että kyllä nyt varmasti Jumala on minun kanssani, kun mä turvaan armoon. Tai mä voin turvata myös omaan uskoon. Mä uskon, että Jumala on mun kanssani. Hän oli, se on vähän niin kuin ajetaan risteykseltäkin. Ei sitä eilenkään kukaan tullut. Ei tänäänkään tule. Eli Jumala on meidän kanssamme. Eli Jumala on leirissä vai onko? Mä laitoin tuon kysymyksen. Koska filistealaiset ajattelee, että Jumala on tullut leiriin. Nyt Jumala on leirissä, koska arkki on siellä, mutta taistellaan silti. Heillä oli oikea asenne, he kunnioitti Jumalaa, he kunnioitti Israelin Jumalaa. Ja voi olla, että tämä oli se syy, miksi Jumala salli heidän kantaa arkin pois Filisteaan, koska siellä Jumala alkoi kurittamaan kansaa ja kukisti heidän jumalansa Dagonin, joka oli taas sitten... Dagon oli epäjumala, jolla oli ihmisruumis ja kalan pyrstö, eli merenneito. Mutta se on eri tarina se. Okei, mennään eteenpäin. Otetaan toinen esimerkki, Simson. Ja halusin tämän Simsonin esimerkiksi, maailman vahvimman miehen Simsonin. Tällä hetkellä maailman vahvin mies ei taida olla enää Eddie Hall, joka nosti 500 kiloa maasta. Taitaa olla nyt se islantilainen Hafthor Björnsson, joka painaa 200 kiloa, 2 metriä 5 senttiä pitkä. Ja käyttääköhän steroideita? Mutta Simpson ei käyttänyt anabolisia steroideita. Simpsonin salaisuus oli se, että hän oli nasiiri, koko elämä Herralle pyytetty. Ja hänen hiuksiaan ei koskaan ollut leikattu, ja hän palmikoi ne 7 palmikolle. Ja se oli merkki Jumalan 7 hengestä. Ja se oli merkki myöskin ajatusten hallitsemisesta, pyhistä ajatuksista. Hiukset kuvaa nimenomaan ajatuksia, pyhiä motiiveja, asenteita, uskomuksia, taipumuksia ja niin poispäin. Sitä kuvaa hiukset. Ja Simson oli ollut tuomarina, Israelin tuomarina 20 vuotta. Ja hän oli koko sen ajan poikamies. Ja tämä tietenkin synnytti kaverissa ongelmia, koska hän ei tarkasti valvonut tilansa, vaikka oli Israelin tuomari. Ja vaikka tunsi kirjoitukset, koska hän oli tuomari, hänen täytyy tuntea kirjoitukset. Mutta kun me katsotaan Simpsonin elämää, niin siellä oli pientä vilppiä ensin. Mutta ei mitään suurempaa sanota, mutta semmoista pientä vilppiä. Kuten esimerkiksi hän tappaa leijonan ja mehiläiset tekee hunajaa leijonan raatoon, niin Simpson, joka ei olisi saanut koskea mihinkään saastaiseen, menee ottaa hunajaa sieltä, saastaisesta lähteestä, ja sitä kautta, mutta hän ei välittänyt tuommoista pikkuasioista. Ja nämä pikkuasiat alkoi tuhoamaan hänen uskon elämäänsä. Ja sitten Simpson menee Gassaan ja menee Porton luo, ja siitä alkaa hänen alamäkensä.
hän oli menossa naimisiin ja sitä ei olisi Jumalakaan kieltänyt, mutta sitä mä en niin ymmärrä, että miksi hän oli sitä 20 vuotta poikamies ehkä mennyt naimisiin uudestaan. Olisihan hän voinut mennä naimisiin, olihan muitakin nasiireja Israelissa, jotka oli mennyt naimisiin ja esimerkiksi Samuel, hän oli tuomari, hän oli nasiiri ja hänkin oli mennyt naimisiin. Okei. Se siitä, mutta Simson sitten rakastuu filistealaiseen naiseen nimeltä Delila, joka tarkoittaa mielistelyn halua, veltostumista, aika hyvä nimi, mutta naisen, veltostuminen. Ja jos kannattaa Simpsonin mielistellä tuollaista naista, joka nimeltä tarkoittaa veltostumista. Okei. No se johti hänen uskon elämänsä veltostumiseen. Se on ihan selkeästi nähtävissä. Nimittäin nyt filistealaiset halusivat tietää, miten Simpsonin voima, missä on hänen voimansa lähde. Ja tämä on muuten tosi tärkeä. Missä on meidän voimamme lähde? Ja filistealaiset sanoo näin, että hei, saat 1100 hopeaa sekeliä, jos saat selville, että mikä on hänen voimansa lähde, miten me voimme voittaa hänet, että saisimme hänet sidotuksi ja masennetuksi. Tämä on se, mihin sieluville pyrkii meidän kohdalla koko aika, että hän saisi sitoa meidät ja sitä kautta masentaa meidät. Masennettu uskova on sama kuin uskova vailla Pyhän Hengen täyteyttä, ja sitä kautta hänellä ei ole enää voimaa. Simpson oli kasvanut tämän voiman kanssa. Hän oli lapsuudesta asti erotettu nasiiriksi, erotettu palvelemaan Jumalaa. Hän oli kasvanut ja tämä voima oli alkanut vaikuttamaan hänessä Soran ja Estaolin välillä. Ja Sora tarkoittaa ampiaisen pistoa ja Estaol tarkoittaa ahdasta paikkaa. Siellä oli voima alkanut vaikuttamaan hänessä. Iskujen ja pistojen ja ahtaan paikan välissä. Tämä on tässäkin opetus meille. Jos me haluamme, että Jumalan voima alkaa vaikuttamaan meissä, niin vihollinen hyökkää meidän kimppuun ihan joka suunnasta, aina tietyllä tavalla. Se näkee, mikä on meidän heikko alueemme, se pistää piikkisen just siihen, niin kuin ampiainen pistää. Mutta siis vapauttaa Jumalan voiman. Silloin, kun me emme katkeroida ja kun me pysymme lähellä Jumalaa, ja kun me pidämme huolta siitä, että meidän ajatuksemme pysyy puhtaana. Sitä tämä Simpsonin hiukset ja 7 palmikkoa koko aika julisti. Hänen ajatuksensa, hänen mielensä, hänen tekonsa on kaikki erotettu Jumalalle. Hän haluaa, että Jumala on hänen kanssaan koko aika. Ja se oli merkki siitä, että Jumalan voima oli hänen kanssaan koko aika. Ja Jumalan voima suojeli häntä kaikissa tilanteissa. Kun Simpson vaan toimi oikein, niin voima suojeli aina häntä. Eli voima suojelee myöskin meitä aina, jos meillä on ajatukset puhtaa ja pysyy puhtaana. Delila sanoi Simpsonille, ilmaise minulle, missä sinun suuri voimasi on ja miten sinut voidaan sitoa ja masentaa. Mä ihmettelen tätäkin. Jos Simpson olisi oikeasti elänyt lähellä Herraa, hän olisi voinut sanoa, että mä rakastan Israelin Jumalaa, mä pidän ajatukseni pyhänä, mutta hän ei voinut sanoa niin, koska hän harjoitti haureutta Delilan kanssa. Delila olisi naurannut sille, päin naama, ai sinäkö oot puhdassa pyhä, eikö sä muista mitä me hommailtiin tuossa vähän aikaa sitten? Tori vaan, jos joku Simpson vastasi hänelle, jos minut sidotaan 7 tuoreella jänteellä, jotka eivät ole kuivuneet, niin minä tulen heikoksi olen niin kuin muutkin ihmiset. Jos minut sidotaan lihallisuudella, lihanteoilla, tässä on semmoinen sanoma, jos minut sidotaan lihanteoilla. Eli tämä viittaa meille, jos me lähdetään lihantekoihin, haureus, saastaisuus, pahat puheet, panettelu, kaikki tämmöinen näin. Niin silloin meidät saadaan masennetuksi. Oletko samaa mieltä? Olen. Ja filistealaiset ruhtinaat toivat naiselle 7 tuoretta jännettä, jotka eivät olleet kuivuneet, ja hän sitoi hänelle niillä. Mutta sisähuoneessa hänellä istui väijyjä. Tämä on puhutellut minua tosi paljon. Uskovan elämä on kuin talo. Sä oot niin kuin Herran henki suojelee sua sun ympärillä ja sä oot niin kuin talossa. Ja nyt nämä filistealaiset oli päässyt jo sisähuoneeseen saakka. Mikä on sisähuone? Se on makuuhuone.
Ne oli siellä jo, koska makuuhuone oli, niin jos katsot laulujen laulua, laulujen laulu on se kätkö, laulujen laulussa makuuhuone on se kätköpaikka, se on se salainen kammio, se on se kaikkein sisin huone siellä, siellä talossa. Ja niin oli tässäkin. Ja filistealaiset oli päässyt jo sisähuoneeseen saakka, ihan lähelle Simpsonia, koska hän leikitteli synnin kanssa. Ja nyt täällä sanotaan, Delila sanoo näin. Filistealaiset ovat kimpussasi, Simpson. Silloin tämä katkaisi jänteet niin kuin katkeaa tulen kärventämä rohdin lankaa, eikä päästy hänen voimansa perille. Jumala edelleen suojeli. Mutta mennään vähän pidemmälle, niin te näette, missä vaiheessa tapahtuu se, se radikaali vaihe, jolloin Jumala ei enää suojele. Delila sanoi Simpsonille, katso, sinä olet pettänyt minut, valehdellut minulle, ilmaisen nyt minulle, miten sinut voidaan sitoa. Niin hän sanoi hänelle, jos minut sidotaan uusilla köysillä, joilla ei ole tehty työtä, niin minä tulen heikokselle niin kuin muutkin ihmiset. Ensin 7 tuoretta jännettä, eli lihallisuus, lihanteot, ja nyt nämä 7, nämä uudet köydet viittaa johonkin maailmallisiin siteisiin, materialistisiin siteisiin, sellaisiin, jotka tämä maailma, tämän maailman houkutukset, eikö se ollut niin, että ylpeys, silmien pyyntö ja maailman houkutukset. Ja ne on just ne. Tämä viittaa just tähän, tämä uudet köyhet, köydet, maailman houkutuksiin, maailmallisiin houkutuksiin. Jos niille sidotaan, niin minä tulen heikoksi, olen niin kuin muutkin ihmiset. Delila otti uudet köydet ja sitoi hänet niille ja sanoi hänelle, filistealaiset ovat kimpussasi, Simpson. Ja taas sisähuoneessa istui väijyjiä. Mutta hän katkaisi ne käsivarsistaan niin kuin langan. Eli ulkonainen sidos vielä oli voimaa vastustaa perkelettä. Meilläkin niin kauan, jos vihollinen käy kimppuun, sitoo meitä, yrittää masentaa meitä. Me ollaan langettu johonkin tai eletään vähän semmoista penseä uskon elämää. Niin vihollinen tulee lähelle, sisähuoneeseen pääsee ihan lähelle, alkaa sitomaan, tulee ympärille ja alkaa pikkuhiljaa masentamaan. Mutta vielä Simpson pystyy vastustamaan. Mutta nyt tulee se radikaali vaihe. Delila sanoi Simpsonille, sinä olet tähän asti minua pettänyt ja valehdellut minulle. Olisikohan Delilakin vähän pettänyt? Olisiko vähän toistakin päin ollut? Mutta Simpson on niin jo kietoutunut tähän Delilan pikkurillin ympärille. Joo, eikö ole? Ja ilmaisen minulle, mitä sinut voidaan sitoa, niin hän vastasi hänelle, jos kudot minun pääni 7 palmikkoa kankaan loimiin. Eli jos pystyt manipuloimaan mun ajatukseni, jos pystyt saamaan mun ajatukseni hallintaasi, niin se on meno. Ja tämä on just tämä asian ydin nyt tässä. Ja hän löi ne lujaa iskulastalla, sitten hän sanoi hänelle, filistealaiset ovat kimpussa ja Simpson, kun hän heräsi unestaan repäisiän irti iskulastan ja loimet. Vielä Simpson ei antautunut tässä vaiheessa, mutta vihollinen oli saanut jo otteen ajatuksesta. Hän oli päässyt jo manipuloimaan ajatusmaailmaa. Ja mikä on seuraava vaihe? Nainen sanoi hänelle, kuinka sinä saatat sanoa, minä rakastan sinua, vaikka sydämesi ei ole minun kanssani. Jo 3 kertaa olet pettänyt minut, etkä ole minulle ilmaissut, missä sinun suuri voimasi on. Ja kun hän joka päivä ahdisti häntä sanoillaan ja vaivasi häntä, niin hän kiusaantui kuollakseen ja paljasti hänelle koko sydämensä ja sanoi hänelle, ei ole partaveitsi minun päätäni koskettanut, sillä minä olen Jumalan nasiiri äitini kohdusta asti. Jos minun hiukseni ajetaan, niin voimani poistuu minusta ja minä tulen heikoksi ja olen niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Kuunnakaapa tarkkaan. Hän oli lapsesta asti tutkinut kirjoituksia. Ja hänen hiuksensa oli kasvanut koko ajan lapsesta saakka. Ja mulle nämä hiukset kuvaa sitä, kaikkea sitä hengellistä informaatiota, joka oli tallentunut hänen päähänsä. Ja se pitkät hiukset kuvasi sitä valtavaa tietomäärää, hengellistä tietomäärää, mitä hän oli Herran kanssa eläessään saanut, kun Jumala oli ollut hänen kanssaan.
Ja nyt kun oli vielä palmikoitu, aina, eikö palmikkoon tarvita aina kolme? Kolme hiusnippua, isä, poika ja pyhä henki, aina kolme yhdessä siinä. Ja sitten seitsemän palmikkoa, Jumalan seitsemän henkeä. Ne kuvasi sitä, että hänen ajatuksensa oli vielä kurissa. Ne oli ollut kurissa. Ne oli ollut niin kuin hoidettu ja niitä oli vaalittu. Ne oli pysynyt Herrassa, hän oli nasiiri. Jumalan voitelu oli auttanut tätä Simpsonia. Mutta nyt kaikki hiukset ajetaan pois kerralla. Kaikki se hengellinen tietotaito, vihollinen otti hänen mielensä hallintaansa. Ja sen takia mä surettaa tänä päivänä uskovat, jotka sanoo, että ei me voida saada ajatuksia kuriin, eikä sillä ole mitään väliä, että miten me ajatellaan. Tämä kertomus kertoo siinä ja paljastaa meille sen, että jos me emme halua pitää ajatuksiamme kurissa, niin filistealaiset ovat kimpussamme ihan varmasti ja ottaa meidät hallintaan. Mitä kävi Simpsonille? Hän lähetti kutsumaan filistealaisten ruhtinaat sanoen, nyt tulkaa, sillä hän on paljastanut minulle koko sydämensä. Tuonut siis pahalle esiin koko sydämensä, ei enää vartioinut niitä aarteita, vaan tuonut koko sydämensä, paljastanut sen pahan edessä. Hän nukutti hänet polvilleen ja kutsui miehen, joka leikkasi hänen päänsä seitsemän palmikkoa. Niin hän alkoi saada hänet masennetuksi ja hänen voimansa poistui hänestä. Jos me ei saada ajatuksia kuriin ja meidän ajatukset hallitsee meitä ja ne on sekavat, niin voima pysyy poissa. Jumala ei ole meidän kanssamme silloin. Ja mä en halua masentaa nyt ketään tällä saarnalla, vaan mä haluan oikein osoittaa sormella sekä itseni että muita. Uskovan on valvottava ajatuksia. Ajatukset on saatava kuriin. Ja jos sinä täytyt pyhällä hengellä ja haluat pitää ajatuksia kurissa, haluat turvata Jumalan henkeä, niin Jumalan henki auttaa siinä. Ei meidän tarvitse omalla voimallamme yrittää, mutta meidän täytyy kuitenkin käyttää hengellisen sodankäynnin välineitä. Pyrkiä elämään puhdasta elämää sen ymmärryksen mukaan, mitä me ollaan Jumalan sanasta saatu. Käyttää näitä hengellisen sodankäynnin välineitä, kiellä puhumista ja ylistystä, sillä nimittäin ylistys on tehokasta silloin, kun haluaa elää oikein. Ja sitten kun täyttyy Jumalan hengellä, niin Jumalan hengen täyteys täyttää mielen rauhalla. Eli kysymys onkin siitä, että Herra soti meidän puolestamme, Herra meidän kanssamme, Herra valtaa meidän ajatuksemme, mutta meidän täytyy kuitenkin lähestyä Jumalaa, niin Jumala lähestyy meitä, eikö niin? Et meidän, jos meillä on semmoinen asenne, että ei me voida saada ajatuksia kuriin, niin silloin okei, tapahtukoon uskosi mukaan. Mutta jos meillä on semmoinen asenne, että kyllä, Kristuksessa minä voin kaiken. Kaiken minä voin hänessä, joka mua vahvistaa. Tuleeko yhtään aamenta? Aamen. Kaiken me voimme hänen kanssaan. Hänen kanssaan, Jeesuksen kanssaan kaikki mahdollista. Eli kun meillä on vaan semmoinen tieto ja usko, että se on mahdollista saada ajatusmaailma kuriin, niin silloin me pystymme siihen Jeesuksen kanssa, pyhän hengen voimalla. Mä itse teen ainakin niin, kun mä huomaan, että tulee paljon ajatushyökkäyksiä, kun normaali ajatusmaailma ja normaali ajatusten tila on lepo ja rauha, niin sitten kun tulee kovasti hyökkäyksiä, mä huomaan, okei, vihollinen on aktiivinen, ampuu panssaritulta. Siis tämä on ihan totta. Mä oon monta kertaa rukouksessa nähnyt panssarivaunuja tulee ja silloin alkaa tulitus ja ne ampuu kovapanoksilla. Mutta pelastuksen kypärä kyllä kestää, vaikka ne ampuisi panssaritorjuntaohjuksia, niin siitä huolimatta pelastuksen kypärä kestää ja silloin pitää erottautua, silloin pitää rukoilla, vastustaa perkelettä, niin vihollinen joutuu perääntymään ja pakenemaan. Eli silloin ei auta antautua, ei pidä alistua, vaan pitää niissä hyökkäystilanteissa vastustaa perkelettä. Lukea psalmia ääneen, puhua kielillä, meillä on hengellisen sodankäynnin aseet, ei anneta periksi. No mitä siitä seuraa? Simpson masentuu. Delilah sanoi, filistealaiset ovat kimpussa, ja Simpson, kun hän heräsi unestaan. Nyt huomatkaa, kun Simpsonin hiukset oli
kiedottu, kudottu kiinni kankaan loimiin, niin hänet oli helppo vaivuttaa uneen. Hän oli silloin jo unessa, unitilassa. Jeesus sanoi, teille tulee aina rukoilla ja valvoa. Aina rukoilla ja valvoa. Nyt Simpson nukkui, ja kun hän nukkui, niin hänet ajettiin hiukset pois. Eli se hengellinen tietotaito, vihollinen, on tullut vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Se varasti Simpsonin voiman, se varasti Simpsonin hengellisen tietotaidon ja kaiken sen, mikä hän oli saanut. Näin voi käydä vanhalle uskovalle. Vanha uskova voi elää vuosia, saada valtavan tietotaidon Jumalan sanasta, mutta jos vihollinen saa hänen mielensä hallintaansa, niin se varastaa kaiken sen, mitä ihminen on kokenut. Se sekoittaa ihmisen pään, voi antaa ihan vaikka harhaopin, ja kaiken tämmöisen se pystyy tekemään. Vain synnin tähden. Sen tähden, että ihminen ei hallitse ajatuksiaan, eikä sitä kautta tekojaan. Ja tässä me nähdään jälleen se, eli haureuden synti on se, millä vihollinen kaikkein voimakkaimmin pyrkii käymään tämän ajan ihmisten kimppuun. Se on muuten aika helppoa. Ei tarvitse mennä kuin Maikkarin uutissivuille katsomaan, niin sehän on kuin porno-sivuille menisi ihan saman tien. Täytyy olla tosi tarkkana tänä aikana. Eikä naisetkaan ole immuuneja tälle. Ei ole. Vai onko väärässä? Ja Simpson herää. Ja hän ajattelee, huomatkaa, hän ajattelee, kun hän herää. Kyllä minä selviydyn niin kuin aina ennenkin ja puristan itseni vapaaksi. Herra on minun kanssani. Hän on ollut mun kanssani 20 vuotta. Niin aivan varmasti on nytkin mun kanssani. Eikä hän tiennyt, että Herra oli poistunut hänestä. Eikä hän tiennyt. Okei. Silloin filistealaiset ottivat hänet kiinni, puhkaisivat hänen silmänsä, veivät hänet Gassa ja kytkivät hänet vaskikahleisiin ja hänen täytyy jauhaa vankilassa. Eli hengellinen näkökyky menee saman tien, jos ajatukset menee sekavaksi. Niin hengellinen näkökyky menee heti. Sana ei avaudu enää sen jälkeen. Simpson pistetään kahleisiin, eli vihollinen, sielun vihollinen hallitsee uskovaa silloin, kun se on saanut uskovan ajatukset hallintaansa. Ja uskovan ajatukset on sekavia, niin silloin vihollinen on saanut uskovan vaskikahleisiin ja hänen täytyy jauhaa vankilassa. Ja hänen koko se työ, mitä hän tekee, menee vihollisen hyväksi. Tämä on niin kuin vakavaa. Ja sen takia mä painotan tätä asiaa usein ja muistutan myös itseni. Mutta, tässä on mutta, huomatkaa. Hiukset rupesivat jälleen kasvamaan hänen päänsä sen jälkeen, kun olivat ajetut. Eli aina on toivoa. Niin kauan kuin on elämää, on toivoa. Ja ne hiukset kasvoi, ja ne kasvoi. Ja, mutta me tiedetään sitten, että Simpson teki hengellisen itsemurhan Jumalan voimalla tässä kyllä. Jumala antoi voimaa ja hän tuhosi kuollessaan filistealaisia enemmän kuin oli elämänsä aikana tehnyt. Mut ajatuksen ydin on tämä näin, että Jumala haluaa oikeasti tänä vaikeana aikana etenkin, että tämä seksuaalinen moraalittomuus ja kurittomuus, se on semmoinen, mikä tuhoaa uskoelämän todella. Ja se on nähty niin moneen kertaan, niin monen uskovan kohdalla. Et todella kannattaa varoa, että uskova ei esimerkiksi mene koskaan ala seurustelemaan uskomattoman kanssa. Se on vihoviimeinen virhe. Ja sitä ei kannattaisi tehdä. Vielä, jos me katsotaan sitten, kun Herra on meidän kanssamme, otetaan taas positiivisia esimerkkejä. Niin täällä nähdään ensimmäinen Samuelin kirja, kun David oli voideltu pyhällä voiteluöljyllä. Niin mitä siitä seurasi? David menestyi kaikilla teillään ja Herra oli hänen kanssaan. Herra oli kaikessa Davidin mukana, koska David koko aika valvoi tilansa. Eli tämä on niin kuin, tätä voidaan sanoa elämän pyöräksi. Jumalan henki auttaa sinua pysymään hänessä ja sinulle tulee sisäinen halu etsiä Herraa ja pysyä Herrassa. Ja kun sä haluat pysyä Herrassa, niin Herra henki taas vahvistaa sinua ja auttaa sinua pysymään hänestä. Tämä on elämänpyörä. Tämä on elämänpyörä. Ja sen takia, sitten kun Saul näki, että hänellä oli niin suuri menestys, rupesi hän häntä kammomaan. Eli tästä tulee kahinat uskovien keskellä.
Joku valtaa hengessä, joku valtaa jossain toisessa hengessä, sitten tulee kateutta, sitten tulee riitaa ja sen takia tulee nämä rähinät. Asian ydin on tässä se, minkä mä haluan sanoa, että Daavidin täytyi oppia elämään sen voitelun kanssa, joka oli hänen yllään. Ja jos sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä jossain elämän vaiheessa, sä olet täyttynyt Jumalan hengellä ja sä tiedät, mitä tuntuu se, kun Jumalan voima on sun ylläs. Sen jälkeen Jumala haluaa, että me opimme elämään Jumalan hengen kanssa. Nimittäin Paavali sanoi aikoinaan näin apostolien teoissa luvussa 5 ja jakeessa 32 näin. Me olemme kaiken tämän todistajat, niin myös pyhä henki, jonka Jumala on antanut niille, jotka häntä tottelevat. Eli Jumalan henki lepää meidän yllämme, jos me tottelemme häntä. Mutta jos me emme tottele häntä, niin me emme voi olla tänne pyhää henkeä. Koska eihän Jumalan auktoriteetti voi olla meidän yllä ja me tehdään mitä itse tahdotaan. Se on mahdoton ajatus. Vai jos Jumalan henki on meidän yllämme, me olemme täynnä pyhää henkeä. Se tarkoittaa, että hänen auktoriteettinsa on meidän yllämme. Ja se tarkoittaa sitä, että hän hallitsee meitä. Hän hallitsee meidän ajatuksiamme, meidän tunteitamme, meidän tekojamme. Eiks vaan? Ja silloin, kun me tottelemme häntä, me opettelemme kuuntelemaan, me opettelemme tottelemaan, niin silloin me opimme elämään hänen kanssaan. No voitko kuvitella semmoisen tilanteen, sä kävelet siellä Uudessa Jerusalemissa, kolmannessa taivaassa, kultakadulla, ja sä kävelet siellä iloisena, ja pyhä henki sanoo, että mennään rannalle. Ja sanot pyhällä hengellä, en mä nyt jaksa, mennään mieluummin tonne vaikka tuohon kahvilaan syömään vesimelonia. Eihän siitä mitään tule. Täytyyhän, jos pyhä henki sanoo, että mennään rannalle, niin sanoo, että okei, mennään rannalle, ei ole muuta. Se on, sulla on jotain, joku mielenkiintoinen juttu siellä rannalla. Mutta tässä ajassa Jumala haluaa ihan samalla lailla, että me opimme elämään Jumalan hengen kanssa. Uskotko, että se on täysin mahdollista oppia kuulemaan Jumalan hengen ääni joka päivä? Kyllä. Se on täysin mahdollista. Kyllä. Ja mitä tarkemmin tottelet Jumalan henkeä, sitä tarkemmin kuulet hänen äänensä. Meidät on kutsuttu oikeasti seurustelemaan Jumalan hengen kanssa. Hän on sun paras ystäväsi, pyhä henki, Jumala maan päällä. Jumala, Kristus meissä. Aivan mahtavaa. Ja sen takia moni voi ajatella, mä oon kuullut ihmiset, jotka on masentuneita, alistuneita, synnissä elävää, ja sanonut mulle, että mä oon täynnä pyhä henkeä. Ei lankeille vaan voi olla täynnä pyhä henkeä. Jos ihminen lankeaa, niin silloin on filistealaiset on hänen kimpussaan. Joo. Eli jos sä oot täynnä pyhää henkeä, niin sä et ole masentunut, koska sä oot täynnä Jumalan elämää silloin. Sä olet täynnä Jumalan iloa. Ja tääkin on tärkeä asia. Jos joku loukkaantuu tästä puheesta, niin se on ihan hyvä loukkaannut, mutta loukkaannut Jumalan sanaan. Ja oivalla tämä, että jos sä oot täynnä pyhää henkeä, niin sä olet täynnä hengen hedelmää. Jumalan hengen vaikutusta, rakkaus, ilo, rauha. Hän haluaa, että me oivallamme tämän. Ei meidän tarvitse alistua sille vihollisen vaikutuksen alle. Vaikka olisit melankolikko, niin kuin minä olen koleeris melankolinen tai melankolis koleerinen, mä en oikein tiedä tarkkaan kummin päin, mutta mä tiedän, että vihollinen yrittää käydä melankolisen ihmisen kimppuun negatiivisilla ajatuksilla. Älä alistu. Älä alistu, vaan se, että me ajatellaan Jumalan sanaa, ajatellaan positiivisesti, niin kuin sana sanoo, niin me voitamme ne. Eikä filistealaiset pääse silloin sisähuoneeseen, ja ne ajetaan ulos koko talosta, eikä ne jää edes vessaan sen jälkeen. Oliko se hölmösti sanottu? Ei voi jää. Okei, mikä oli Daavidin menestyksen salaisuus? Miksi Daavid menestyi? Miksi hän oli niin menestyvä, että Jumala sanoi, että hän on minun sydämeni mukainen mies? Miksi? Se löytyy, yksi vastaus löytyy täältä psalmista 132. Me nähdään, Daavidilla oli oikea asenne. Hänellä oli Jumalan nälkä. Onko sulla Jumalan nälkä? Matkalaulu. Muista Herra Daavidin hyväksi kaikki hänen vaivojansa. Hänen, joka vannoi valan Herralle ja teki lupauksen Jaakobin väkevälle. Minä en mene majaan, joka on minun kotini, enkä nouse vuoteeseen, joka on minun leposiani. Minä en suo silmilleni unta,
enkä silmäluomilleni lepoa, ennen kuin löydän sijan Herralle asumuksen Jaakobin väkevälle. Mä en anna periksi, ennen kuin Jumalan voima lepää minun ylläni joka päivä, joka hetki. Eli tämmönen asenne. Mä en anna periksi, ellei mä oon täynnä Jumalan henkeä. Mä etsin Herraa, mä tavoittelen sitä niin, että Jumalan henki alkaa asumaan mun ylläni. Paavalilla oli just samanlainen asenne, sen takia hän menestyi. Paavali sanoi näin. Kun Paavali valitti Jumalalle, kun hänellä oli lihassa pistin ja saatana enkeli rusikoi häntä, niin Jumala sanoi, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden Paavali sanoo, minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Huomatkaa, että koko aika saisi elää siinä voimassa, että Jumala olisi minun kanssani joka paikassa. Tämä oli Daavidin asenne, tämä oli Paavalin asenne, että semmoinen näky- ja päämäärätietoisuus, että mä en anna periksi, mä rukoilen vaikka sen aamuisen vastustuksen lävitse, että mä voisin täyttyä pyhällä hengellä tänään, että mikä, jos mä herään masentuneena jo, niin en anna periksi, vaan mä rukoilen niin, että mä pääsen täyttymään sillä Jumalan ilolla. Jumala haluaa täyttää sut joka päivä, uskotko tämän? Haluaa täyttää sut joka päivä pyhällä hengellä. Hän haluaa, että sä iloitset aina Herrassa. Käänny sen naapurin puoleen ja sano, että Herra haluaa, että sä iloitset Herrassa. Iloitse Herrassa. Niin. Tää on se. Tää oli Daavidin salaisuus. Ihan pari ajatusta vielä loppuun, että mä lopetan just siihen. Luukka-evankeliumissa on mielenkiintoinen kohta, missä sanotaan näin. Puhutaan ihmisille, jotka luulivat, että Herra oli heidän kanssaan. Jotka luulivat. Luulo ei ole tiedon väärti. Sanotaan näin. Kilvoitelkaa päästänne sisälle ahtaasta ovesta, sillä monet sanon minä, puhuu Jeesus nyt. Monet sanon minä teille, koittavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Sen jälkeen, kun perheen isäntä on noussut, tarkoittaa itseään nyt Jeesus, ja sulkenut oven, viittaa häähuoneeseen, te rupeatte seisomaan ulkona ja kolkuttamaan ovea, sanoen Herra avaa meille, vastaa hän ja sanoo teille, en minä tunne teitä, enkä tiedä mistä te olette. Silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun seurassasi, ja meidän kaduillamme sinä opetit. Eli tässä tulee juuri se, että Herra, sähän olit meidän kanssa. Mehän oltiin siellä. Mehän kuunneltiin sun opetustas. Mehän syötiin ja juotiin sun kanssas. Mutta hän on lausuva. Minä sanon teille, en tiedä mistä te olette. Menkää pois minun tyköni kaikki. Ja tässä tulee nyt se avaintekijä. Vääryyden tekijät. Eli tänä päivänä on paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että ilman muuta Jeesus on meidän kanssa. Ilman muuta mä oon uudesti syntynyt. Mehän ollaan heikkoja ja surkeita ja vaikka me tehdään vääryyttä, niin ei se nyt niin väliä kuin Jeesuksen veri puhdistaa. Tämä on petollinen valhe. Ja tämä johtaa lopulta siihen, että ihminen ei pääse siihen häähuoneeseen. Vääryyden tekijät eivät pääse. Ja sen takia tämä on hyvin vakava asia. Siellä Matteuksen evankeliumissa luvussa 7 muistaakseni, täällä on toinen samankaltainen tilanne, nimittäin täällä Jeesus sanoi, että ei jokainen, joka sanoo minulle Herra, Herra, pääse taivaisten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Eli ovat varmoja siitä, että Herra oli heidän kanssaan, koska voimallisia tekoja jopa tapahtui. Ja silloin minä lausun heille julki. Minä en ole koskaan teitä tuntenut. Menkää pois minun tyköni te laittomuuden tekijät. Jälleen tämä sama. Laittomuuden tekijät. Elää synnissä. Elää tietossa synnissä eikä halua tehdä parannusta. Eli Jumala tuntee ne, jotka hän on koetellut. Jumala tuntee ne, jotka ovat kestäneet koetuksen. Sen kaltaisesta tuntemuksesta on kysymys. Eli tässäkin tuli tämä ajatus. Eli tiedon määrä ei ratkaise, vaikka he söivät ja joivat Jumalan seurassa, niin tiedon määrä ei ratkaise. Monet tietää kauheasti hengellistä asioista,
Mutta tekojen puhtaus ratkaisee. Tekojen puhtaus, se on se ratkaiseva tekijä. Ja viimeinen ajatus on tämä. Mikä on syynä siihen, että Herran herätyksen henki ei lepää seurakuntien yllä Suomessa tällä hetkellä? On yhteyden puute. Ei ole yhteyttä. Tämä on asian ydin. Ei ole hengen yhteyttä. Katso kuinka hyvää ja suloista on, että veljekset sovussa asuvat. Se on niin kuin kallis öljy pään päällä, jota tiukkuu partaan, Aaronin partaan, jota tiukkuu hänen viittansa liepeille. Eli yhteyden kautta hengen vuodatus tapahtuu ja voitelu virtaa. Se on niin kuin Hermonin kaste, joka tiukkuu Sionin vuorille, sillä sinne on Herra säätänyt siunauksen elämän ikuisiksi ajoiksi. Eli tämä on se, minkä Jumala haluaa palauttaa nyt ensimmäisenä, ennen kuin herätys tulee. Yhteys uskovien keskelle takaisin. Aamen. Nosta ylös rukoilemaan.